yritin. Hyvin, odota. Hyvin, odota. Hieno. Hyvä, alas. Hyvin tehty. Hyvä, noksi. Hyvä. Noin. Hyvä, noksi. Yritin. Tästä, yritin. Hyvä, siinä. Odota siinä. Hyvä, puusti. Hyvin, odota. Hyvin, noksi. Hieno. Hyvä, noin. No, tysäkö. Niin tuon. No, hyvä, noksi. Se yksi. Käy. Pam. Hyvä, pam. Hieno. Hyvin. Jes, ai, no niin. Taitava pentu, hyvin. Noksi, puja. Hyvin, taitava, siellä. Just noin. Noksi, puja. Hieno, siellä.